korille. Sherman Gay pitää palloa, tarjoaa sen Nenoselle. Ilmari Kallio. Kallio lähtee leikkaamaan sisään, tarjoaa pallon Shermanille. Thomas Gibson tulee kuitenkin hyvin puolustamaan häntä. 3 pisteheittomaria Pratt. Ja ensimmäiset pelipisteet Prattin kolmasella. Ja sekään ei ollut mitenkään kuinka kummasti. Pratt sieltä löytyy vapaana ja pallo hienosti sukkaa. Ville Kaunisto leikkaa sisään ja Thomas Gibsonin syöttö löytää tiensä perille ja siinä on kotijoukkueen päivän ensimmäiset. Muihin tehtäviin on jo ilmoitettu ja juurikin Tupamäen Mikko nosti esiin sen, kun Tuomas Hirvonen linkoa kolmosen. Mikko Tupamäki nosti pelaajista vilkkaista. Antaa jo heti pelien alussa minuutteja, jotta kaverit pääsee peliin mukaan. Että se on hieno piirre valmentaessa. DJ Richardson voimalla korja kohten. Tällä kertaa ei donkata vastaan kuitenkaan. Thomas Gibson ei rullaa loppuun saakka, pallo vilpas käsiin. Doug Wigginsille meidän appelsiini karata kädestä, pysyy kuitenkin hallussa. Ilmari Kallio ottaa 3 pisteen heiton ja alaa naulaa sen pohjaan saakka. Joo, hyvä näköinen heitto, hyvä. Ja vain 1 piste jää hanskaan. Wiggins pelaa sisään Gaylle, Gay vastaan Hirvonen, selkeä mismatch, jonka Gay hyödyntää pallon lennun kautta sisään. Tyylikäs kori, hyvä. Kyllä. Nyt David Gonzalez. Kuulan kanssa. Gonzalez korja kohti. Hyvin tulee Gay puolustamaan, mutta oikein. Gay tarjoaa pallon Järvelle. Järvi löytää itselle ajon paikan. Hyvin tulee Thomas Gibson puolustukseen, mutta Richardson. Kaunisto. Takapäin kautta leikkaa Kyle Shiloh. Tämä kelpaa Juhonen auttamassa. Ei auta. Ja Doug Wiggins nyt pallossa. Brad. Katselee sisään, löytää Sherman Gay. Sherman Gay vastaa Thomas Gibson. On Gaylla iso urakka. Iso kanto on edessä. Brad. Okkojärvi palloon. Dufault hakee kulmassa paikkaa. Syöttökulma ei kuitenkaan löydy, mutta tilaa löytyy. Ja Okkojärvi donkkaa. Oho. Toisessa suunnassa matseen pelaa Richardsonille. Richardsonin 3. ilmaan. Ja nyt 3. bussiin. Sekin oli ihan... Joo, oli uskomattoman lyhyt heitto, että harvemmin näkee tollaisia suorituksia. David Gonzalezin 3. ilmaan ja 3. pohjaan. Nenoselta ja Gailta 4 virhettä ja 2 kaveria ajettu jo ulos, niin siellä on vilpas enemmän ahtaalla kuin nyt sitten Sherman Gay ajaa hetkeen vaparit, mutta näyttää kaikki olevan vähän mielenkiintoista. Joo, nämä on tällaisia. 3 pisteheitossa Kyle Shiloh ja Shiloh laittaa vähän vielä muuta yrityksenä. Pallo kuitenkin Wigginsin käsiin. Ja game over. Salo Vilpas katkaisee.